Kangasniemi. Kelleher on kyllä helppo tunnistaa, ei pelkästään tuosta pienestä koostaa, mutta varsin räväkästä mailateippauksesta, ja siinä tulee räväkkä ratkaisu. Aatu Jämseen siirtää pelikanssin 1-0 johtoon ylivoimalla. Jämseenille kauden 4. täysosuma, ja kotijoukkue johtaa Iskuareenassa 1-0. Roine ja Jasek on maali edustalla myös, kun Kangasniemi nousee itse. Ja sitten on maalissa! Aatu Jämseen näyttää lahtelaisyleisölle, että kukku luuruu, syttykää tähän! One-timer laulaa, kun Kid Jämseen räjäyttää Lahden toistamiseen jo 2-0. Täytyy muistaa, että se oli 2+2 jäähy, niin tuo 5-3 jatkuu tässä vielä. Kangasniemi rauhassa liikaa. Tullaan keskialueen puolelle, Ben Thomas joutuu vähän luistelukilpailuun. Pelikans tulee kauppakaudella Ytalasta. Aatu Jämseen virittää tuuletusta ja vie Pelikanssin 4-3 johtoon. Nopea kääntö ja Jämseen virittää sellaisia säveliä, että nyt alkaa kuulua valssio Lahden torilla. 4-4 pelattu ottelun 3. erää, ja Pelikans tekee käsittämättömän nousun johtoon. Kyllä, toi viivalla kova kamppailu, se menee Lehterän nurin, selkeä törkätään kiekkoon keskellä. Thomas käteessä Egerströmsen merkiksi, että Maalahdella oli sauma ottaa kiekko. Sitten pääsee nousemaan! Juuso Jämseen ja ujuttaa kiekon verkkoon. Vie Pelikanssin johtoasemaan 1-0. Korjataan toki Aatu Jämseen. Aatu Jämseen nousee tilanteessa ja ujuttaa kiekko sisään. Ja vie sinä Pelikanssin johtoon. 24 pistettä, joten hyvällä tahdilla on pisteitä tullut läpi ura. Jämseen harhauttelee komeasti ja Pelikans tasoittaa 1-1. Ylivoimaosuma Aatu Jämseen ottaa klassiset kiskis vettä korvasta ja sen jälkeen kiekko ohi Rubinin. Kolmas osuma Jämseenille ja tässä nähdään.